Me ollaan Alepassa palauttamassa pulloja. Tämä. Tässä näkyy vähän paremmin. Tämä. Ja moi. Ja minä. Jos siis me löydetään Flame Blastereita. Anteeksi kaikki, jos kuvaamme teitä YouTubeen. Täältä. Flame Blasterit. No niin, arvasin. Tällaisia, eikö saa okei, näin. Mä voisin vetää näin. Mä pystyisin vetää tällaisia. Mä pystyisin vetää kaikki. Ne ei ole yhtään kilpeitä. Ei voi tulisi. Tää on ehkä oikeesti. Ei oo. Ota, on mä katson. Eikö joo? Joo, tää on tulisiin. Otaanko se? Jos siellä ei ole lakritsia, mä en halua lakritsia. Ei, mutta nää on näitä. Ne on tällaisia tyrkispepper. Ne on tosta kilpeitä. Okei. Tulisia. Sitten Ne ei oo kilpeitä. 60 senttiä. 40 sentillä me voidaan ostaa. Sori, mun on pakko ostaa jäätelö. 60 sentillä ostaa. Tosta on mukaan meille. 60 sentillä. No. Tää on mukaan meille molemmille 2 muumitikkaria. Valitse värit. Koska mä en jaa. Ie vihreät. Ja mä haluan. Rakastan vihreitä. Mä haluan vihreän kans. Mä löydän vihreätä. Vihreä. Rakas vihreä. Käsi on tiellä, tarkeen siitä. Vihreä. Jee. 2 vihreätä on samoja. Löytyyhän se välillä. Samoja! Yes. Me mennään, ei saaks sun kuvata nyt?